tarvitset kaasua. Taputa ja kyykisty. Pariharjoitus. Asetu parin kanssa vastakkain ja sanokaa vuorotellen ääneen luvut 1, 2, 3, 1, 2, 3. Kun tämä sujuu, korvatkaa luku 2 taputuksella. 1, taputus, 3, 1, taputus, 3. Korvatkaa sitten vielä luku 3 kyykyllä. 1, taputus, kyykky, 1, taputus, kyykky. Jatka parin kanssa niin pitkään, että saatte muutaman onnistuneen kierroksen. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1,